Minun puri vampyyri. Tällä videolla minä kerron, kuinka minusta tuli vampyyri. Koska minä voin olla YouTubessa se ihminen, jota kaikki kattoo vähän silleen... What the fuck is that? Niin, miksi minä tekisi videota sellaista aiheesta, joka on vähintäänkin kyseenalainen, ehkä vähän pelottavakin. Koska minä voin. Puhun tällä kertaa näistä vampyyrin hampaista, jotka tekee minun puhumisesta sellaista vähän hieman puhevammaisen kuulosta. Kaikella kunnioituksella puhevammaisia kohtaan. Eli nämä. Nämä hampaat ei siis ole kasvanut minun kiinni silleen vampyyrin pureman ansiosta. Se olisi kyllä ihanaa. Vaan nämä on tällaiset. Tekarit. Minähän on ihan sen verran mummu iässä, niin me pudotan tekarit joka ilta tuohon vesilasiin, joka on sängyn vieressä. Niin nämä tulevat tarpeeseen. No ei vaan, nämä on ihan perkeleen hienot ja sen takia me haluan tehdä näistä videoa. Jos joku miettii tässä vaiheessa, että onko tämä sponsoroitu video, niin on ja ei oo. Me on saanut nämä hampaat joskus blogin kautta noin 4 vuotta sitten. Eikä minua ole velvoitettu tekemään näistä mitään videoita, me teen tämän ihan niin kuin vapaasta tahdosta. Tiedättekö mitä? Halloween on ihan korvilla jo. Minä saan ehkä ujosti hypettää jo sitä juhlaa. Ja siitäkin syystä. Hampaat. Vampyyrin hampaat. Mikä sopii paremmin Halloweeniin? Ja kerron näistä hampuleista semmosen pienen tietopaketin teille, eli saatte tietää vähän miten nää tehdään ja minkälaista nää nyt ylipäätään on. Nää vampyyrin hampaat on ensinnäkin tilattu osoitteesta hobbyfx.co.uk muistaakseni. Ja näiden tekijä on sen niminen henkilö kuin Steve Bosworth. Miten ton voi lausua järkevästi? Kertokaa. Editti minä tässä moi. Vaikka tää näitten nettisivu on ihan helekkari outo ja vähän semmonen epämääräisen oloinen, niin tää on kyllä silti luotettava firma. Steve lähettää teille tarvikkeet, jolla te saatte valettua teidän ylä- ja alahampaista, etuhampaista. Sellaiset hienot muotit. Eli vähän niinku tekisitte jääkiekkoa tai nyrkkeilyä varten niitä semmosia muovisia hammassuojia. Ihan samalla tavalla tehdään noi hammasmuotit, mutta sitten ne lähetetään takaisin sinne Steville tonne Britteihin. Sillä on kyllä helkkari hyvät ohjeet, että tää minun selostus kuulostaa nyt siihen nähden tosi monimutkaiselta, joten niin siinä tulee kyllä tosi hyvät ohjeet mukana. Sen jälkeen kun sä oot lähettänyt omista hampaista muotit takaisin Britteihin, niin sit siellä vaan ootat ja ootat ja ootat ja ootat, että ne hampaat tulee postiin, koska siis se oli se kaikista tuskastuttavin vaihe, kun me vaan halusin saada nämä hampaat ja sitten ne ei tullutkaan ihan heti. Nämä hampaat sopii vain sinun hampaisiin. Eli jos joku teistä kokeilisi näitä minun hampaita, niin ne ei istuisi ollenkaan ja se on se niinku tarkoituskin. Ne on vaan sinun hampaat. Parasta näissä hampaissa on se, että näiden kiinnittämisen ei tarvitse mitään, ei mitään! Eli siis, minä näytän kuinka nämä kiinnitetään. Noin. Ne tavallaan niinku... Nyt minä kuulostan taas ihan perunalta. Joo, ne tavallaan niinku kliksahtaa tuohon omien hampaiden päälle ja sitten ne pysyy siinä niinku ilman ongelmia. Nää suussa pystyy puhumaan, jos osaa puhua, kuulostamatta vammaiselta niin kuin minä. Pystyy juomaan, syömisestä en tiedä, ei varmaan hyvin kunnolla jollain tavalla. Muistaakseni ei suositeltu, että syötäisi nää suussa. Kyllä myös syönyt nää suussa, että etä kerro kellekään. Tää salaisuus. Silloin kun me sain nää hampaat, niin me kuulostin oikeesti niin tanskalaisilta, ettei mitään järkeä siis... Kamalaa. Me opettelin puhumaan näille hampailla silleen, että me luin kirjaa yksin kotona ääneen. Hannelle pantiin päälle se puku, jonka Villeriini oli pessyt eilen illalla. Silloin kun lukee jotain kirjaa ne hampaat suussa, niin siinä oppii vähän artikuloimaan silleen eri tavalla ja se on hyvä. Siksi sitä kutsutaan jäniksen lihaksistoksi. Siksi sitä kutsutaan jäniksen lihasti. Ei tämä mahdollista sanoa edes. Ainoa harmi näissä hampaissa on se, että näillä ei voi silleen purra niin kuin tietteeks vampyyrileffa tyyliin dramaattisesti. Sääli. Näitä hammasrivistöjä on erityylisiä. Nämä oli muistaakseni Blade-nimiset nämä minun hampaat, eli näissä on 2 näitä terävää hammasta. Ja yksi hammasrivi maksaa noin 130€ kaikkine kuluineen. Vähän kallis joo, okei. Mutta koska nämä kestää käytännössä ikuisesti, en minä ainakaan huomata, että nämä olisi mennyt yhtään miksikään tässä vuosien mittaan. Niin, hyvä sijoitus. Se syy, miksi me rakastan näitä meidän vampyyrin hampaita niin paljon, on se, että minun sydän sykkii suuresti. Kaikille vampyyriromantiikalle siis oikeesti. Minä rakastan Dracula-elokuvaa, True Bloodia, vähän salaa Twilightiakin. Älkää kattako minua noin! Tähän loppuun vielä pakko sanoa, että meillä on Facebookissa käynnissä arvonta, jos voi voittaa 100€ lahjakortin emp.fi-nimiseen nettikauppaan. Ja se arvonta löytyy meidän Facebook-fanisivulta, joka löytyy siis sieltä nimellä Paha Lapsi. Käykää tykkäilemässä ja osallistumassa arvontaan, niin voitte voittaa. Kiitos ihan sikana, kun katsoit videoa. Kiitos kaikille teille vielä, jotka tuli moikkaa minun Vuvekonissa. Teitte siitä tapahtumasta aivan
Mahtavan. Vampyyrikissa. Jos joku jää kaihertamaan vielä näistä hampaista joku kysymys mieltä, niin kysy ihmeessä kommenttiboksissa. Mie vastaan sitten parhaamman taitoni mukaan, mikäli jossain. Nähdään!